Ei oo hetkeä niinku taaskaan kukaan kuollut. Kato. Kick out for inactivity. Ammutaan. Oi joi, kahdella puolella niputaan. Ja vasemmalta. Mehän tapettiin joku. Taka vasemmalla. Oikealla. Ihan mussakin. Onks tää kuin iso puska? En mä tiedä. Mä uskallan liikkua. Motherfuckers! Se on sun päällä. Se on downis. Se revas sun päällä. Vedätkö killing movie sille? Ei. Poraa sitä perseesi. Aihan uskomaton. Gas is inbound. Marking new. Oota, että ne tappaa toisensa. Sen varjo osuu suhun. Gas is right on your tail. Älä sit vaan yskäse. Oikealta ja vasemmalta vittuja. Miksei ne kuole? Onks siinä nasse, hei? Vai snipulla? Hyvä. Sit meno. Sit menoks. Oi, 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 sä olet ihan one shotis. Kolmoseks, ei.